kuransin kohta tietokoneelle ja yritin vastata niihin. Mitä ne kysyisitte? No ne kysyivät muun muassa sinun tilaisuudesta, kun oli tarkoitus Mannerheimista tulla puhumaan. Ja miten siis siinä niin kävi. Sitten te puhutte, että seurakunnan neuvostossa on ollut koskus kauhea konflikti. No, sitten me kysyimme, että se on kysymys oli siitä, että edellinen kirkkoherra oli käynyt syömässä että näiden seurakuntaneuvoston kanssa, eikä ollut enää virassa, niin minä en suostunut maksamaan sitä laskua. Ja se oli iso kohu. No sitten meidän hyväksymisen maksettiin kuitenkin. Eli tämän kaltaisia ne on asiat, kokouksen päätösvaltaisuus, ne on kainalut päätösvaltaisia. Ja no ei, siis mulla on tietenkin hyvin vaikea niin tällä nyt yhtäkkiä eritilysti, koska ne on nauhalla kyllä kaikki. Me yritän purkaa sen. Kirkkoherra, saanko puheenvuoron? Kirkkoherra Juha Molarin puolesta, hyvä veljemme. Vaikka maailman pahuus ja vääryys sinua nyt koettaa, eipä hylkää, Herra. Oikeaoppiset kristityt ja muut hyvät ihmiset ovat rohkaisevana tukenasi. Espoossa 12. tammikuuta 2010 kristillisten tekojen kirkko esipaimen Leo. Jos me menetän kirkkoherran verran, pääsikö minä silloin kirkkoherrassa? Oikeaoppiset kristityt, tervetuloa. Mutta sehän tämä kysymys oli siitä, että onko seurakuntaneuvostossa millä tavalla käsitelty minun Venäjän mielisyyttä. Siellä tuli seurakuntaneuvosto vastaan, että ei ole käsitelty. No, eihän me nyt seurakuntaneuvostossa keskustella Venäjästä. Että, ja minä olisin myönnissä, että se oli ihan oikea vastaus. Ei siellä ole käsitelty Venäjää. Ja meille on vähän vaikea niin kuin sanoa, että siellä todettiin, että työt on tehty, mutta kuitenkin jotakin ongelmaa on. Mutta minä en nyt sitä oikein niin kuin kovin konkreettisesti voida sanoa. Mutta lehdistä tietysti me nähdään varmaan kovin kaunista. Pro Karelian siis, nyt käsiteltiin Veikko Saksin, Pro Karelian päätoimittajan kanteluun liittyvää seurakunnan kuulemista. Ei käsitelty Kari Silvennoisen, eikä käsitelty vielä edeskään Rimma Salosen, vaan ne haluaa käsitellä vielä ne uudemman kerran. Eli niin kuin tuo Juhani Iivari mulle sanoi joku aika sitten, että kyllä kirkko osaa kiusata. Eli se on tehnyt jo yli kohta vuoden verran. Eli että ne ei käsitelty niitä, mun vastaukset ovat heillä olemassa. Mutta nyt käsiteltiin vain yksi ja kohta palataan näihin muihin osiin. Onko tiedon milloin? Jos Jumala tietää, se on hyvä, me ei muista meidän tiedä. Että mun mielestäni, mä sanoin aika suoraan siihen, että kysyin, mistä on tullut tämmöinen näkemys, että minua aiotaan erottaa. Miten tällä tavalla on moittinut tuomio seurakuntaneuvoston tai muita. Mä sanoin, että se kysymys tuli 7.4.2009, kun piispa näin mulle puhui. Piispa nieli minun mielestäni jonkin verran, niin kuin sillä hetkellä oli hiljaa, ei kommentoi. Toinen kysymys on sitten, että me moitin myös piispaa ja tuomiokapitulaa aika suorasanaisesti, että tällä menettelyllä, että he antavat niin kuin ikään kuin oikeuden kiusata minua. Siis sekä Pro Karelia että monien muiden nationalistien uhataan minun lasten huostaanottoaan, semmoisiakin tullut postia, poliisille on tullut viestejä mennyt, suojelupoliisille soitti kerran, ja sitten soittanut monelle muullekin järjestölle, ja tulee postia kotiin ja seurakuntaan, niin annetaan ikään kuin oikeus, te teette hyvää työtä, kun te valvotte kirkkoherraa ja haluatte hänet saada niin kuin hiljaiseksi. Mun mielestä minä sanon, tuomiokapitulin pitää sanoa, niin kuin, olla arvojohtaja siinä mielessä, että meillä on demokraattinen yhteiskunta ja meillä pitää toisella tavalla toimia. Mun mielestä niin kuin tällä menettelyllä ikään kuin annetaan avaimet käsiin niille, jotka haluaa kiusata. No, mites teillä arki jatkuu tästä eteenpäin? Me lähdetään syömään. Muistaakseni Holger joskus sanoi, että se meni silakota syömään, mitä me mennään syömään. Että kyllä minä, siis minä olen, uskon siihen, että jos joku sulkeutuu minun elämässäni, niin Jumala antaa jotakin toista. Mitä en tiedä, tuleeko se köyhyyttä vai rikkautta, sillä on merkitystä. Että jotakin kyllä elämässä. Ei mulla elämä halua häviä kuitenkaan, mutta tietenkin pettymyksiä ne tuottaa.
sinulla on muuta vielä kysymyksiä? Jää, tämä on ollut. Teillä on ollut jotain sanottavaa. No, niin, minä olen sitä olettaa.